Niin, että jotain oli. Niin, kato, kun siihen oli siinä Mersus vähän huonot ne talvipyörät. Niin, ja se veteli. Niin. Mä ajattelin, että otetaan täällä tällaiset renkaat, missä on pitoja sitten. Niin. Joo, noihan on hyvät, noillahan pysyis varmaan. Näissähän niin kuin on, kato, tuolla on jo. Tossa, niin kato, rupee pysymään tiellä. Laitetaan jo sellaiset, näähän on, näyttää ihan hyvin. Mitä nää maksaa? No, 10 kappale, niin. No niin, nää on Mersun vanteillakin sopivasti. Joo, niin alle vaan, ei muuta kuin kovaa jo, saatana.